Noni, moi, pitkästä aikaa. Tultiin tänne tallille vähän siviiliautoa huoltaan ja samalla kahtoo vähän mitä osia tässä on ja mitä kasattais talveksi, että saatais tuo eskortti valmiiksi. Ei nyt laita asfaltti-eskorttiautoa, kun tänä kesänä ei päästy ajamaan, niin ei oo mitään kiirettä, vaikka siihen kaikki osat on. Tässä mä sain väriin päälle tuohon oranssiin, niin päästään jäälle. Kesähän oli ihan mukava. Eka me haettiin 125 RM:llä. Sitten jättiin 701 hussella ja sitten oli vähän enemmän projekteja, mistä ei tullut yhtään mitään. Mulla tommonen XRX888, siihen piti heittää 3.5 perämoottori. Ja tämmöstä, mutta sitten mä olin peseen tuon pohuja, niin sieltähän oli, sehän oli pakkeloitu ja kaikkea muuta. Niin se pitää tehdä kunnolla, ja mä en jaksa tuommoista räpellystä. Tehdään ajan kanssa. Ja sitten mä ostin tommosen toisen veneen tuossa noin, mutta sen mä nyt menin pois jo. Että mä ajattelin, että mä sen laitan äkkiä veteen. Mutta rupesi yksi olla niin pitkällä ja ei ole sitä säilytyspaikkaa talveksi, niin oli parempi hävittää sen. Niin sain keskittyä näihin autohommiin. Että semmoista tällä kertaa. Mennään kahtoon, kun vähän fiksataan tuo siviiliautoa ja sitten katsotaan vähän, mitä suunnitellaan. Siinä on Saudi huoltotarvikkeet. Ikkuna nosti, jakohihna sarja, sitten apulaite hihna. Saisi senkin huolettua valmiiksi. Tää on sitä audio, mistä ihan no, ei muuta kuin kasaa nyt. No se alkaa olla valmis. Ei muuta kuin ovi pahavi tuo paikoille ja testi. No niin, ensi testi. Irta päälle. Koitetaan tuo peili. Joo. Tosi hyvä. Sillä lailla. No niin, Audi alkaa olla aika valmis silleen, mitä en mä oikein mitään muuta hirveästi tee tuolle noin. Voisi vaihtaa pikkuhiljaa vaikka omistajaa. Jos tähän kiinnostaa, niin sen saa ostaa pois. 2300 €. Se on halaa, katsastettu justi. 1.8 turbo. Ja sikaa siistillä vanteilla ja hyvillä renkailla. Talvirenkaat, ne on tommoset Mersun vaan alumiinivanteet ja sitten mustat kumet, missä on jotain metallia seassa. Heti kun tuo lähtee pois, niin tuo pistämme tuon tuonne pukkiin, siihen on kaikki osaat. Kasataan alakerta. Kantta ei oo. Ehkä me tehdään tommosesta 2-litrasesta vakiokannesta. Jos jotain kiinnostaa, että kuvataan tuo kun portataan ja kitataan isommat venttiilit ja muut, niin pistäkää kommenttia tuohon alas. Niin katsotaan minkälainen tulee. Naurattiin tänään, kun oli Jokkisnetissä tommonen vanha eskortti myytävänä, niin siinä luki siististi portattu kansi. Pikkusen naurattiin. No, ei siinä mitään. No. Koitetaan kahtoa paljon, tosta saa ajaa potkua ja heitetään tuo kone tuohon oranssiin välikoppaan, että päästään jäälle. Jäätähän on kohta ja syksy on jo pitkällä. Joo, piti hommata toinen korsan penkki tuohon kaverisi. Sato 2 tonnisen pois. Joo, tuli ostettu tuota turvakaarta, että pitäisi laittaa ristikko tuohon penkin taakse. Tuohon oranssiin ja sitten tuohon asfalttieskorttiin. Tulee muuten aika sika ahdasta tuonne mökkiin sen jälkeen. Vänkärin penkkiä ei saa kyllä
enää sitten niin oikein hyvä ase. No, mutta minkä sille voi? Kumpiskin ne kohta vaatii jotain semmosia putkia, niin tehdään ne sitten valmiiksi ennen kuin maalat. Kyllähän tuo kahtaaks käy. Sitten voi olla, että laitan vielä tuohon, jos oikein saa hyvin mahtumaan siihen. Ja uusi kulma tilattu, niin päästään maalta. Ei ole sitten enää pakki. No niin, eli oranssin koneprojekti. Tää tuo kamera vähän sivuun. Neulalaakeri. Sitten on öljypumppuus, vesipumppuus, uudet laakerit. Tommoset. En halunnut mitään ACL eikä muuta. Ei ole hyvää kokemusta niistä. Lohko. Poraattu, hoonattu. Taso käyty läpi. Akseli. Kaikki paino pois. Mun budjettimännät on kevyet ja matalat. Sitten Max Speedingin kanget. Pesät on tarkistettu. Hela laitettu sinne. Sitten kansi pahavi. Alakerran tiivistesarja. Kytkin paketti. Triggerille. Sain tuo sytkäkin oikein. Teräs VP. Nelilapainen sintteri. Aluöljypohja. Sitten on säättävä nokkapyörä, peltisarja, loput tarvikkeet. Tosiaan siinä olisi, en tuliks kutonen kanssa, mun toinen samalla, mutta 2 litrasen kannesta varmaan teen. Niin sitten, jos löytyisi tommonen kranen nokka, niin se olisi ihan jees. Jos koittaa, ei vitti annota purttoneita ja muita. Katsotaan, nyt kuvataan tuo porttaushomma ja kannen kasaus. Ja tosiaan, kun saadaan tuo Volvo moottori poisto pukista, niin ruvetaan maalaan ja kasaan tätä alakertaa. Eiköhän siinä ollut tarpeeksi tällä kertaa. Kuvataan sitten, kun tehdään täällä jotain, että turha täällä tulla pyörimään. Mutta ota kanava seurantaa ja katsotaan, päästään jo talvella jäälle. Ei muuta kuin moi! Että meitsi on fiiliksi, nyt voi taas käydä Mäkkärissä. Sehän oli tämän homman tarkoitus.